ja aiheesta kirjallisuus, yhteiskunta ja muutos. Tämän päivän keskustelun aiheena on kirjallisuus ja digitalisaatio. Ja puhujina meillä on Leevi Lehto, helsinkiläinen runoilija, kääntäjä, ohjelmoija, Entamo, Kustantamon perustaja. Hänet tunnetaan erityisesti digitaalisen runouden ja äänirunouden kehittäjänä. Ja myös 2012 julkaistiin hänen kehuttu käännöksensä James Joycen Ulysses-romaanista. Toisena puhujana on Markku Eskelinen, kirjailija, ludologi, kirjallisuuden tutkija, joka tuotantoon sisältyy romaania ja esseekokoelmien lisäksi akateemisia kirjoituksia ergodisesta kirjallisuudesta ja tietokonepeleistä. Ja hänen viimeisen teoksensa on Cybertext Poetics, The Critical Landscape of the New Media Literary Theory, joka julkaistiin Bloomsburylla 2012. Nyt puhujat sitten pitää molemmat oman esitelmänsä. Sen jälkeen aiotaan sitten yleisö keskustelemaan. Ensimmäisenä Leevi Lehto, tervetuloa. Kiitos. Sin haastattelussa, joka on julkaistu otsikolla That Strange Institution Called Literature, minkä tässä himosuomennan tuo outo laitos nimeltä kirjallisuus. Derrida sanoo, että kirjallisuusinstituutio lännessä, lainaan suomennosta, niin sen suhteellisen modernissa muodossa on yhteydessä lupaan sanoa kaikki. Authorization to say everything. Jäädään miettimään, että tässä käytetään mitä tahansa, käydä tietysti kaikki. Ja Derrida lisää, että tämä epäilytty liittyy demokratian ajatuksen syntyyn tai sen kehkeytymiseen. Tämä on, voisin sanoa, aina ollut myös minun käsitykseni. Problematisoin sitä tässä kuitenkin hieman. Ensinnäkin ajatus erillisestä laitoksesta, laitokseen yhteiskunnassa, jonka piiriin on erikseen varattu mahdollisuus sanoa kaikki. Derrida sanoo nimenomaan turvassa, shielded from, sanoo Derrida, sensuurilta ynnä muuta. Sisältää samalla sen tunnustamisen, että vastaava lupa muualta yhteiskunnasta puuttuu. Derridan ajatuksessa kirjallisuudesta tulee helposti yhteiskunnan ja demokratian eräänlainen substituutti tai jossain mielessä lunastaja. Se on alue, jolla muutoin tosuksi jäävä vapaus toteutuu ja voitaisiin varmaan lisätä, voi toteutua, koska kirjallisuus on imaginääristä, virtuaalista, ei todellista. Samoin se kuitenkin myös on yhteiskunnan toinen. Kaiken sanomisen ylke on uskoakseni liitettävissä ajatukseen sanomattomasta. Derridaan ajattelema lupa palvelee torjutun ymmärrystä uhmaavan käsittämättömän ja niin edelleen esiintymistä. Derridaan omia käsitteitä soletaan voitaisiin sanoa, että kirjallisuuden suhde yhteiskuntaan on vähän samanlainen kuin liitteen suhde koipukseen. Filosofiana on toisaalla kirjoittanut siitä, miten mikään kaiken sanominen ei ole mahdollista tai että se johtaa pakosta kaiken ajatusta kompromittoivaan tarpeeseen lisätä jotain jälkikäteen liitteenä, joka taas yhtä väkisin vaatii oman liitteensä ad infinitum. Ehkä kaiken paradoksi voisi ilmaista niinkin, että kaikki voidaan osoittaa, sanoa, tietää niin edelleen ainoastaan jostakin, joka on rajattu, eikä siis kaikki. Tässä yhteydessä on merkityksellistä, että Derrida nimenomaan kutsuu kirjallisuutta instituutioksi, laitokseksi. Tämän esitykseni kannalta on täydellistä, että kirjallisuus
kun sen tunsimme ja kun Derrida sen tunsi ajattelun aikoihin, edettiin vuotta 1989, kun haastattelu on ilmestynyt haastattelija Derek Hackettsin toimittamassa kirjassa Hats of Literature, johon on koottu filosofihaastatteluja noista aiheista. Tämä haastattelu muuten on perinteisesti siis englanniksi. Joo, siis kirjallisuus tuon aikaan todellakin oli oma, hyvinkin tarkoin rajattu, tarkoin monenlaisilla institutionaalisilla käytännöllä rajattu alueensa. Sanoa sanoen etuoikeutettujen piiri omin initiaatiomenoineen, arvohierarkioineen, paaveineen ja kerettiläisineen, pohjoisheittokäytäntöineen ja niin edelleen, missä sen ehkä hyvinkin voisi rinnastaa primitiivisten kulttuurien poppameihin ja shamaneihin, joille niin ikään oli varattu monenlaisia erityisryhmiä kaiken. Itse asiassa väittäisin, että juuri ja vasta tämä rajattuus mahdollisti kaiken sanomisen ajatuksen, kaiken sanomattoman, kaiken aikaisemmin sanomattoman ja minkä tahansa sanominen oli aina suhteessa jo sanottuun, eli koko seetikkaan. Niin. Olen eri yhteyksissä paljon korostanut tämän asian tilan materiaalisia tuotannollisia ehtoja, sitä, että kirjallisuus sellaisena kuin sen tunsimme, edellytti ja kaikessa oletti Gutenbergilaisen tekniikan, jonka puitteissa tuon kaiken esiin saaminen oli työlästä ja resursseja vaativaa. Tästä nimenomaan kustantamisen keskeisyys ja kustantajan alan rooli, jota siis oma tämä kustantamani jo nimellään mikrofonitisoi. Sanoisin, että vuonna 1989 kiinnostavasti elimme kirjallisuuden historian suurimman teknologisen kumouksen kynnyksellä. Pari vuotta vain ja tuo kumous, puhun tietenkin digitalisaatiosta, alkoi tehdä itseään tietäväksi meidän kaikkien arjessa, puhun tietenkin internetistä. Tänään, ja tämä on ensimmäinen väittämäni tässä esityksessä, tuo kumous on jo aikoja sitten tietenkin kirjallisuuden digitalisoituminen on nähtävissä myös pitkänä loputtomana prosessina, jonka tulevaisuuden näkymistä Markulla ei tarvitse tulee olemaan paljonkin sanottavaa. Minun näkökulmastani tästä kaiken sanomisen näkökulmasta on tarpeen korostaa, että digitalisoinnin käynnistyminen oli, jos ei silmänräpäyksellinen, niin joka tapauksessa jossain mielessä välitön, automaattinen ja kaikki kattava tapahtuma. Lyhyesti työläs, kallis, aikaa vievä, kapasiteetilta rajattu ja epävarma tallennustapa vaihtui aineellisen välttämättömyyden pakosta toiseen, joka oli nopea, välitön, kapasiteetilta rajoittamaton ja periaatteessa ikuinen. Se, että perinteinen kirja käyttöliittymänä, niin kuin on tapana sanoa, ei ole kadonnut, on toinen ja sinänsä hyvin kiinnostava kysymys. Kuitenkin mielestäni on tärkeää havaita, että myös käytännössä kaikkien paperikirjojen todellinen tallennusmuoto on jo kauan ollut digitaalinen, eikä niitä enää ilman tätä voisi olla olemassa. Kirjallisuus on siis tänään jo, aina jo, voisi sanoa, läpeensä digitalisoitunut. Ja viime kädessä kaikki, mitä sille nyt ja vastaisuudessa tapahtuu, määräytyy tästä. Monet vaikutuksista tulevat esiin hitaasti ja viiveellä, ja joskus niin sanakseni pääarveen kääntyneet. Palaan niistä jo vielä, mutta tämä sanottua, niin siirryn esitykseni väliosaan. Olen aikataulussa, jossa yritän lunastaa minusta tilaisuuden henkilöstyössä äsempi annetun luonnehdisen digitaalisen runouden pironeen. Kaikkeasti vuosina 1997-2005 olin tosiaan intohimoisen kiinnostunut kirjallisuuden digitalisoitumisesta tai digitalisaatiosta toisessa kenties vaatimattomassa perspektiivissä, jossa kyse ei ole tuotanto- ja jakeluehdoista, vaan itse tekstin tuottamisen prosesseista ja niin sanoksemme tekstin olemistavasta.
eli mä otan nämä kaksi näkökulmaa, eivät ehkä ole niin erillisiä kuin voisi näyttää, mutta tämä asia jäänee tässä tarkastelujen ulkopuolelle. Tämä yllättävästi ja ehkä huvittavastikin näyttää, että oikeastaan kaikki, mitä tein niin sanottu digitaalisen runouden piirissä ja sen kehittämiseksi, liittyy omilla tavoillaan kaiken sanomisen ajatukseen. Vuonna 1997 julkaisemani sonettikokoelmaani. Se oli tuollainen, mitä kutsuin dantelais-dadaistiseksi kokoelmaksi. Se oli siis paperikirja, jonka tekemisessä en juurikaan varsinaisesti hyödyntänyt tietokonetta, mutta olisin voinut. Se perustui itse kirjakin paljossa, sanoa paljuksesta siihen ideoihin. Siinä kirjoitettiin uusia tekstejä aikaisemminkin päälle. Joka tapauksessa siihen kirjaan liittyi verkossa saatavilla ollut runogeneraattori, jolla käyttäjä saattoi tuottaa uusia variaatioita yhdestä kokoelman sonetista. Kaikkia kokoelman sanoja hyödyntäen. 33 sonettia, joissa siis kussakin 14 riviä, joilla keskimäärin varmaan 5 sanaa kullakin oli muodoltaan aika perinteisiä sanoja. Tuo rajattu korpus käsitti siis toki vain noin 2300 sanaa, mutta huom, kaikki ne taivutusmuotoinen. Mutta näinkin uusien variaatioiden määrä oli rajaton. Voi olla, että halusinkin nimenomaan protonisoida kaiken sanomista. Vuoden 2002 lopulla lanseerasin toisen tunnetumman digitaalisen runouden sovelluksen, joka kantoi nimeä Google Poem Generator. Moni teistä on törmännyt siihen joskus. Teille tässä ei tule yhtä paljon uutta. Joka tapauksessa siinä käyttäjä saattoi syöttää hakutekstejä, joista sitten tuli runon otsikko samanlaiseen tekstiboksiin, jonka edelleen tapaamme Googlen aloitussivulla. Tämän jälkeen sovellus teki taustalla niiden määräämän Google Haun, muistaakseni 20 alkusivun verran, ja sitten sämpläsi näin saadusta tekstimassasta eri klassisiin runonmuotoihin, käytössä olivat ainakin sonettisesti, niin Pantun ja Villanelle pakotettuja uusia tekstejä, mahdollisuuksien mukaan viimitettyinä ja aika-ajoin, missä kyllä tarvittiin onneakin kullakin muodolla ominaista metronia tottelemaan. Kaiken sanomisen pontimena tässä, yhtenä pontimena oli tässä sinänsä idealistinen ajatus Googlesta itsestään eräänlaisena kollektiivisena alitajuntana jaetun tietämyksemme valtavana varantona. Generaattorista tuli Vähineri melko suosittu, ja sen voi sanoa olevan mukana muuttamassa runon ja muunkin kirjoittamisen käytäntöjä. Siinä missä Gutenbergillä ja sen ajan runoilija luotti muistiinsa ja assosiaatiokykyynsä, digitaalisen ajan runoilija tietää, että lupaamalla löydän aina vielä jotakin parempaa. Joka päivässä käytössä Google-generaattori, johon tiedän monien muodostaneet syviäkin riippuvuussuhteita, kyllä jo äänisgeneraattorinkin usein hyvinkin suoraan havainnollisesti nimenomaan Derridalaista kaiken sanomisen tapaa. Käyttäjät oppivat nopeasti, että kaikkein mielenkiintoisimmat tulokset saa syöttämällä mahdollisimman arveluttavia hakutekstejä. Miten näyttäviä paljastuksia generaattori sitten kollektiivisesta alitajunnasta ammensikaan, niitä saattoi vaadata suojattuna shieldin julkistella blogissaan. Loppujen lopuksi hänet olivat vain koneen mekaanista suotoa, paitsi etteivät olleet valitsemalla julkaistavaksi tämän tai tuon, sanotaan yhden yöisen istunnon satojen tai tuhansien klikkausten tuloksista. Käyttäjä itse asiassa asetti itsensä tekijäpositioon, samalla tietenkin osaltaan problematisoiden tekijän ja tekijöiden ideologioita sellaisena kuin ne meidän kuotanperiväiseltä ajalta tekijöityvät. Kysymys täytyy tässä jättää mainitaan. On sinänsä kaunis uuden, nopean, välittömän, kapasiteettiin tai rajoittamattoman ja ikuisen, ikuista luonnekin kaunustavan paradoksi,
että kumpikaan mainitusta generaattorista ei enää teknologian palvelimien ja kiinnostuksen kohteiden vaihtumisiin liittyvistä syistä ole saatavilla. Ne elävät siis enää ihmisten ihan biologisissa muisteissa. Ja sen soisia varjoiden sanoisin, että tämä ehkä onkin ainoa tapa saavuttaa kuolemattomuus kirjallisen kirjallisuuden digitalisaation aikataululla. Toisella tavalla digitalisoitumisen muuttamia tuotantoehtoja ilmentää vuonna 2004 ilmestynyt kokeinen prosateokseni Päivä, jossa julkaisin kaikki jälleen tuo sana Suomen tietotoimiston eräänä elokuun 2003 päivänä julkaisimmat uutistiedotteet vain tuo koko lausukertymä uudelleen aakkosjärjestykseen saatettuna. Kuten useampikin kriitikko on osannut huomauttaa, Päivä ei olisi Gutenbergilaisen tekniikan aikana ollut mahdollinen tai olisi vaatinut epäinhimillisen työn. Se varsinainen tekijä ehkä onkin ei Google, vaan Microsoft Excel tai tuolla IPO Open Office Calc, jonka ansiosta aakkostaminen kävi muutamassa tunnissa. Nyt 10 vuotta myöhemmin Päivästä, joka siis, koska ilmiasukaan ympärikäinen on yhä saatavilla, voi sanoa, että jos jotakin se antaa syntymä ajankohtansa mediaympäristöstä ylähteikkaamman, paljastavamman ja mukaan sitten vahvammankin kuvan kuin sen pohjana olevan korpuksen aito selaaminen, koska voisi antaa alkaen kirjan ihan ensimmäisestä lauseesta, joka hyvin adekvaatisesti käynnistyy. Aamun Helsingin Sanomat kertoo. Kaiken sanominen kytkeytyy siinä enemmän tuon korpuksen vaikkakin rajattuun kattavuuteen kuin minkään instituution antamiin ennakko-odotuksiin, joista Päivän tuottanut mekaaninen prosessi ei ole voinut olla edes tietoa. Kun nyt äsken esiteltiin myös äänenmaalien pioneerina, mainitsin vielä ohimennen, esiintymisteni tietynlaisen lippulaivan runoni sanasade kokoelmastani ampauksia ympäripyöriästä raketista Savitiedes 2004. Tämäkin siis vuodelta 2004. Nekään teistä, jotka ehkä ovat kuulleet minun lavalla nyhkivän ja hohottavan suurin piirtein seuraavasti, että löllyn läpimällä äitinsä pöytänsä päivällä yksänsä tansä äällä yknäskevänsä. Eivät ehkä ole tulleet ajatelleeksi, että tämäkään fragmentti ei voisi olla olemassa ilman taulukkolaskennan teknologioita, joilla saattoi ensin aakustaa, sitten tiettyjä sääntöjä seuraten typistää ja jälleen uudelleen, mutta nyt sanaloppujen nojalla aakustaa toisen proosan muotoisen runonisanan. Tämä toinen runo on alun perin 1980-luvun puolimaissa kirjoittamani niin ikään ampauksia kokoelmassa julkaistu. Hän kirjoittaa, jota ehkä yhä voi pitää tähän asti sana pääteoksena, niin, ja joka sekin tutkii tekijyyttä ja kirjoittamisen aktia, eli koskaan tavoilla, jotka tässä edettävä toisaalla, kenties jossakin liitteessä käsittelyväksi. Sanoisin, että kaiken sanomisen painopisteen siirtyminen oletetusta tekijästä aineiston edustavuuteen, rajattomuuteen ja niin edelleen ei esimerkkeissäni ole sattuma. Väittäisinkin, ja tämä olisi esitykseni toinen väitös, että yhtenä digitalisoitumisen vaikutuksista kirjallisuusinstituution asema ainakin ainoana sellaisena paikkana, jossa on lupa sanoa kaikki, on mennyttä. Tästä vakuuttuakseen riittää mennä melkein mille tahansa internetin keskustelupalstalle, joiden hallitsevana aatoksena kaikista modeloinnista huolimatta on ei mitään rajaa. Keskustelupalstat itse asiassa ovatkin myös monen kirjailijan käyttämään lähdeaineistoa, mutta vaihtoehtoni on, että tällaisen käytön haastattelussa myöntävä kirjailija saman tien mielellään herättää tarkoittamaan, ettei sentään käyttänyt kaikkia, ehkä tietty sensuuri on paikallaan ja välttämättä.
ilmeisesti selkein ja tärkein kirjallisuuden tässä tarkoittamaan ja digitalisoitumisen vaikutuksista, joka on enää perissä on julkaistavien näistä perinteisten paperisten kirjanimikkeiden määrä kasvu. Tästä seikasta näkee usein puhuttavan negatiivisessa valossa muuta kirjatehtaroista, ja minuakin on siitä joskus syytetty. Mutta perimmältään taustalla ovat uuden tallennustavan helppous ja kustannustehokkuus, tai oikeastaan uuden tallennustavan ja sitten painotekniikka, mutta en mene tässä yksityiskohtaan. Ja nimetymään kasvu on vieläkin tärkeämpi seikka, on julkaistavien nimekkeiden uudenlainen jakautuminen. Ennen kaikkea jakelun piirissä, mutta enenevästi jo tuotannossa. Väitteeni kuuluu aiemmin tutun ja on laatu ja muuhun kirjallisuuteen, eliittiin ja massaan korvaa nyt enenevästi aivan yhtä tavallaan, omalla tavallaan ehdoton jako myyviin ja muihin kirjoihin. Avainnollisen käsityksen siitä, millainen me onko selkeästi erottuva kirjallinen eliittiin meillä vielä joskus, vaikka meilläkin vielä joskus paljon 1980-luvulla oli, saa vaikkapa tutustumalla Pekka Vuoren mainioihin kirjailijan muotokuluihin Villankiven kirjallipalvelun juhlapaassa. Sanoisin, että jos tämä kolmio, jossa nyt olemme, olisi järjestetty niiden piirtämisen aikaan, kaikki kirjailijavainoitsijat olisivat väistämättä valikoituneet noiden muotokuvattujen piiriin. Jos valta vastaava kallekkeja voitaisiin koota tänään, koska ei voida, kun ei ole ketään, joka voisi päättää valinnoista, vastaavasti sanoisin, että tuskin kukaan meistä täällä voimaavista voisi olla mukana. No ehkä Katja Kettu voisi olla ja toisaalta Klaas Andersson on siellä vielä kivessä nytkin luulisin. Tahtoisin lisätä, että jotain kerettiläisesti, että manaamme niin uusia kohti myyviin ja muihin ei välttämättä perustu ainakaan yksinomaan ja yksijohtoisesti mikään pahan kapitalismiin, markkinamekanismien voimistumiseen tai edes perinteisten kustannustalouden rahoitus ja muihin kriiseihin. Kernaammin näen sen yhtenä oireena eräästä verkostotalouksien tutkimuksessa usein todetusta yleisestä lainalaisuudesta missä tahansa kentässä, missä perinteisen ylhäältä alas vaikutussuhteen tilalle tulevat vapaat vertikaaliset yhteydet. Tuo paljon puhuttu kaikkien oleminen kaikkien kanssa. Syntyy tendenssi näitä välittävän yhden hallitsevan keskuksen muodostumiseen. Maailmani uusjako on siis seurausta samantapaisista syistä, joiden vuoksi meillä on yksi kuulu, joka valta-asema perustuu niin sanoakseni sen valta-asemaan, eikä esimerkiksi kuulu Altavista ja Jaho ja Huu, jotka erottuisivat muista laadullisen etelän myyntäiset perusteella ja kohtaisivat keskenään niin ikään laadulla. Olemme jo nähneetkin, että myyvässä eliitissä voi olla yhtä hyvin perinteisesti halveksuttuja ja omakustanteita kuin suurten talojen bestsellereihin. Ensin pidemmällekin ja sanoisin, että juuri omakustannusmahdollisuuksien radikaalisista parantuminen ja lisääntyminen yksi uuteen on syistä. Perimmäisen syyn ollessa niin nimenomaan otsikoimme kirjallisuuden digitalisuuden. Yksi tärkeä voi Derridaan kaiken sanomisen lupaa koskevassa ajatuksessa on, että tuo lupa voidaan konfliktitilanteessa perustella tavallaan kaiken keskustelun ulkopuolelle jäävillä, tavallaan kaiken keskustelun ulkopuolelle jäävillä taiteellisilla näkökulmilla. Derrida sanoikin, että jos kirjallisuus määriteltäisiin esimerkiksi sen sinänsä kiistattoman kriittisen funktion nojalla, tämä merkitsisi sen alistamista joillekin sen ulkopuolisille instanssille, ja sen vapaus menetettäisiin. Omassa kustannus- tai vainnustoiminnassani olen toki itsekin aika joutunut tilanteisiin, joissa olen joutunut etukäteen pohtimaan tuollaisen erilään ajattelman suojan tarvetta ja todennäköisyyttä. Mainitsen tässä Janne Kortteisen Paljaan jaloin palavassa viinimarjapensaassa teoksen, jossa ainakin tekijän oman äidin ja entisen äidinkielen opettajan nimeltä mainitin käsittely sekä kahdenvälisten Facebook-keskustelujen lainaaminen olivat yhtäältä mielestäni taiteellisesti perusteltuja ja toisaalta pohtimaan mahdollisia juridisia seuraamuksia.
tietenkään voitu sitä valita. Et kun edes teoksen kiistanalaisista piirteistä en tietenkään sano mikä, enkä edes ulkoseurakunnallisista mainitsemista, niin sitten tosiaan alkoi viedä väärin rastupaa. Joudun selviämään asiasta ihan vain lainsäädäntöön vedoten. Ja onnekseni kompromissi löytyy. Mahdoton sanoa, olisiko tämä asia mennyt toisin tuolla, ehkä liiankin kauheisesti kuvaamaan niin kirjallisuus sellaisena, kun olisin tunsimme aikaan. Käytökseni kumminkin on, että lähestymme tilannetta, jossa on minkäänlaisiin taiteellisiin syihin vetoaminen ei enää tämän kaltaisessa konfliktilanteessa tule olemaan mahdollista. Ei siksi, että taiteellisista perusteista ei voitaisi päästä yksimielisyyteen, koska ne ei ole voitu, vaan yksinkertaisesti, koska ei enää voi olla sellaista instanssia tai autoriteettia, joka vahvistaisi niiden tärkeyden. Tämäkin kirjallisuuden digitalisaation seurauksia. En tiedä, olenko onnistunut. Osan tästä olen tietysti tarkoittanut provokaatioksi, mutta provokaatioyritykset riittäköön tällä kertaa. Voisi vaikuttaa, että olen maalannut hieman synkeä kuvaa kirjallisuuden asemasta ja tulevaisuudesta. Itse asiassa olen kuitenkin optimisti. Ja muutama optimistinen sana tähän loppuun. Ensinnäkin digitaalisella kirjallisuudella sanan vaativassa mielessä, josta edellä mainitsemani omat työni ovat vaatimattomia esimerkkejä. Täällä on tietenkin edessään paljon tulevaisuutta, josta kohta varmaankin kuulemme lisää. Toiseksi, vaikka tuo erilainen erityislupa erityisjoukoille katoaisikin, yleisesti ottaen kaiken sanomisen lupa on ainakin meidän kulttuurissamme monin tavoin laajenemaankin päin ja voi hyvin. Ja olen tosiaan valmis näkemään vain keskustelupaasetukin yhtenä osoituksena tästä. Tähän liittyy kulttuurissamme tapahtunut käänne tavallaan takaisin kirjoittamiseen. Kuvan ylivallan ja sen passiivisen kuluttamisen, jotka joskus on nähty väistämättömänä tulevaisuutena, sijasta meistä kaikista on pikemminkin tulossa aktiivisia kirjoittavia ihmisiä. Näen sen työssäni ihan perinteisen kustannuskynnyksen ylittävää tarjontaa on paljon enemmän kuin minäkään pystyn julkaisemaan. Kolmanneksi ihan vanhanaikainen kirja. Ei, vaikka se ei enää voikaan tukeutua samanlaiseen mahtavaan laitokseen kuin tuossa 20 vuoden takaisessa ideaalissa moinaisuudessa, ei ole menettänyt funktiotaan elinvoimaansa ja elinvoimaansa päinvastoin. Se on saamassa uutta aktuaalisuutta. Olen ryhtynyt pitsailemaan, että siinä missä minä, Markku ja monet muut 10-15 vuotta sitten olimme innoissamme digitaalisuuden tuomista uusista mahdollisuuksista tehdä tekstistä dynaamista, liikkuvaa, itseään uudistavaa ja niin edelleen, jotka tarpeet muuten ovat alun perin kehittyneet ihan perinteisen staattisen kirjallisuuden piirissä. Siinä nykyinen verkkonatiivisukupolve oli, jolle tekstin dynaamisuus ja ei-aloillaan pysyminen ovat arkipäivää, voi innostua aivan uudesta asiasta, pysäytetyn, staattisen, jäädytetyn, ikuisesti saman pysyvän tekstin kiinteistä. Mainitsemani päiväteokseni on ehkä jossain vahvassa mielessä esimerkki tällaisen jäädyttämisen mahdollisuudesta. Uskon siis kirjankin tulevaisuuteen, ja myös siihen, että vaikka vanhat laadun takeet on menetetty, uusiakin voi syntyä. Saatan nähdä esimerkiksi ajan, jolloin yhtenä kirjan laadun välttämättömänä kriteerinä tulee olemaan, että se ei tule mistään kohderyhmän optimoidusta tuotantoputkesta. Suomeksi siis mitään perinteiseltä kustantajalta, vaan on aidosti tänään vielä haaveksi. Silloin emme kuitenkaan enää ehkä puhu kirjallisuudesta.
Levyllä oli 3 pointtia. Mulla on 30 minuuttia aikaa ja mulla on 60 pointtia. Katsotaan kun käy. Lähdet liikkeelle siis tästä ajatuksesta digitalisaatiosta, mitä mä periaatteessa siis mä kuulin tästä aiheesta, niin en pitänyt siitä, koska siihen sisältyy implisiittisesti sieltä, että kysymys on digitaalisella lähinnä kuin julkaisukanava, jota kautta siis ikään kuin jaetaan näköiskirjoja. Ja ensimmäinen teoreettinen avaus erottaa toisistaan julkaisukanavan ja media. Eli siis se, että jos media on jonkinnäköinen diskurssimuodostelma jossain kanavassa, niin se, että jos käyttäjällä on mahdollisuus muokata sitä merkkiä tuotannon mekanismia, niin periaatteessa jokainen tällainen systeemi on oma mediansa, jokainen peli on oma mediansa, koska se asettaa käyttäjän toisenlaiseen tilanteeseen suhteessa siihen, että mahdollisuuteen käsitellä, manipuloida, vähentää tällaisia merkkejä. Ja tässä päästään siihen, että tiedollisuuden tutkimus on aika pitkälle laiminlyönyt tätä mediadiversiteettiä. Kun puhun siitä, eli mediadiversiteetistä, en tarkoita mitään apokalyptista lätinää siitä, että digitaalisuus ja paperinen on vastakkain. Ne on hyvin pitkälle päällekkäisiä. Eli tämä vanhan tyyppinen apokalyptinen dikotomia, niin siitä kannattaisi luopua. Mutta periaatteessa kirjallisuustutkimus on laiminlyönyt tätä mediapuolta keskittymällä pelkästään kirjoitettua tai oralliseen. Teksti kirjoitettu tarkoittaa, sanotaanko virkilaisestaan sitä, että kaiverataan jotakin suljettua tilaa. Me voidaan sanoa, että tästä voidaan luopua. Osittain, että ei ole digitaalista alusta aikana välttämättä määritellä tällä tavalla, tai keskittymällä pelkästään tekstin ja lukijana unohtamalla materiaalinen media, missä päästään siihen, että kirjallisuus ei ole vain kieltä, vaan se on myös erilaisia materiaalisia mekaanikkoja, joilla teksti itsensä ja merkkinsä esittää. Ja mun käyttämäni esimerkiksi kybertekstiteoria erottaa toisistaan sen, millaisia merkit on tekstissä siitä, millaisia ne esitetään lukijalle. Nämä ei ole identtisiä. Osittain tämä ero voidaan havainnollistaa myös paperikirjallisuudessa, mutta tietysti itsestään selvästi monimutkaisempaa ja ohjelmoidumpaa näiden kahden eri tason suhde on ohjelmoidussa ja verkottuneessa mediassa. Ja tämä teoria, josta mä lähden hahmottaa noin 600 niin sanottua mediapositiota, eli siis eroja sen varaa siinä, miten kirjallisuusmerkkinsä esittää. Ja tästä näiden mediapositioiden valikoimasta, niin kirjallisuus, paperikirjallisuus on pystynyt täyttämään ehkä noin 60%. Ja on aika selvää, että vaikka kuinka kehittäisi älykästä paperia, niin kuin semmoinen paperiteollisuus ehkä unelmoi, niin osa näistä mahdollisuuksista ei sisälly tähän paperikirjallisuuskorpukseen, eikä voi sisältyä. Siinä mielessä siis kybertekstiteoria, digitaalinen ja ergodinen kirjallisuus on oikein kirjallisuusteorian vaarallinen täydennys, jolloin voidaan haastaa perinteinen kirjallisuuden tutkimus lähinnä sen kannalta, että monet tällaiset perusoletukset, mitkä liittyy sanotaan vaikka intertekstuaalisuuteen, kerrontaan ja niin edelleen, ajan käsittelyyn, ne perustuu paperikirjallisuuden rajoituksiin tavalla, jossa on unohdettu kokonaan se, että kaikki ei kuitenkaan ole mahdollista tässä välineessä. Eli siis tämä muodostus aiheuttaa maksimimäärä häiriötä tällä teoreettisella muodostuksella. No, me palaan siihen kohta. Toinen kohta, minkä mä luonnostelin tätä tilaisuutta varten, on tällainen digitalisoitumisen triviaalikonteksti. Siis sellaiset asiat, mitkä ei ole mielenkiintoisia, mutta mitkä oikeastaan häiritsee tämän asian ymmärtämistä. On siis se, että minusta ei mielenkiintoista ei kirjoitusprosessin tai kirjan tuottamisprosessin digitalisaatio, paitsi sosiologisesti kirjailijoiden haluttomuutena ymmärtää työvälinettä. Ja se, että tietysti tarvepainotuksella ja kustannuskynnyksen osittaisella katoamisella, niin se on jo pitkällä hännällä ja niin poispäin, niin voi näyttää länsimaisessa kontekstissa jonkinnäköisenä uutuutena. Esimerkiksi Kiinassa voidaan puhua tarvepainotuksesta joskus 800-luvulla lähden sen takia, että se merkkisysteemi on toisenlainen, että niitä yhteenliittyy merkkejä kannalta purkailuun voidaan siis ottaa uusia ja täydennettyjä painoksia koska tahansa. Ja tässä mennään siihen, että jotkut olen johtaneet että digitalisaatio esimerkiksi tämän digit-sanaan, eli meillä on sormia ja meillä on tietty määrä aakoksia ja numeroita, että kaikki indo-eurooppalaisten kielten kirjallisuus voidaan ilmaista rajoitetulla manipuloitavalla määrällä. Eli me puhutaan siitä, miten kiinalaiset tekstigeneraattorit manipuloivat tekstejä, niin säätöjen täytyy olla kielisysteemien erosta johtuen kovin toisenlaiset kuin esimerkiksi suomalaiset tai englantilaiset generaattorit kohdalla. Ja tietysti sitten isommassa, jos pitää näihin, puhutaan kustantamoista, niin on ihan selvää, että siis
suomalaiset kustannusmaailmaa leimaa kokemuksen ja kiinnostuksen puute. Me nähdään siis digitaalisuuden vaikutus tietysti tieto- ja oppikirjoihin ja suurteoksiin, jotka on olleet yleiskustantamoiden kivijalkoja. Siis se, että ne katoaa tai ne digitalisoituu, eikä mitenkään itsestään selvää, että esimerkiksi kustantamot kykenee tuottamaan digitaalisia oppimateriaaleja. Parhaat oppimateriaalit, mitä olen nähnyt viimeisen 4 vuoden aikana, on siis peliteollisuuden triviaalisuuteen kyllästyneiden pelisuunnittelijoiden tekemiä oppimateriaaleja, jotka perustuu simulaatioon, mutta sellaisia asioita, joita periaatteessa siis kustannustoimittajien ja kustantamoiden omistajien asiantuntemus ei riitä käsittämään. Tietysti sitten okei, meillä on blogeja, jotka helpottaa markkinointia. Markkinointi on halpaa ja kustannustehokasta, jos sen aikaa vietää. Ja monessa mielessä blogit auttaa siinä, että ne elvyttää erityyppistä kritiikkiä, keskustelun siirtymistä verkkoon, mutta hyödyttää erityisesti genrekirjallisuutta, koska se luo tällaisen odotusten, kommentioiden ja palautumekanismin, joka rakentaa oman ohjaansa kommentaarijärjestelmänsä. Mutta sitten sanotaan vähän vaativammalle kirjallisuudesta, että nämä hyödyt on ehkä kovin toisenlaisia. Yhtä vähän kiinnostavaa tietokoneavusteinen kirjallisuus, sanotaan vaikka Ulipon antikombinatorisuus tai Flaafle. Ulipo oli ensimmäisiä kirjailijaryhmiä, joita tietokoneet kiinnostaa, perusti tällaisen ryhmän kuin Aalmo vuonna 1981. Mutta sen tarkoituksena oli lähin se, että tietokone on kirjailijan apuväline. Vähän niin kuin siis Google ja verkko voi olla siis, että se tuottaa materiaalia, jota sitten voidaan käsitellä, joko painaa tai käyttää yksitellisen generaattorin raaka-aineena. Esimerkiksi Ulipo oli tämmöinen antikombinatorinen pyrkimys, kun käännettiin Parnassa vuonna 1999 teemanumeroa, että on Kalvinon kirjoitus antikombinatorisuudesta. Kysymys oli lähinnä siitä, että pyrittiin leikkaamaan pois ikään kuin mahdottomia kombinaatioita. Tällaiset jotkut hypertekstifiktiot Yhdysvalloista 1991-luvulla sekä runoiden että proosan puolella pyrki tähän samaan, että koettiin, että tämä järjestelmä oli ihan sekava. Jos seurataan lukijan etenemistä, niin sitten poistetaan tiettyjä polkuja sen takia, että ei tämä ihmispolo eksy. Että siis rakennetaan antikombinaatioissa. Mutta Flaafle on toinen tällainen, jos tietokone on vaan apuväline. Sitten oma surullinen lukunsa on nämä korvikekirjailijayritykset, joissa siis kuvitellaan, että meillä on joku automaattinen systeemi, joka kykenee tuottamaan esimerkiksi kunnollisen kertomuksen. Tähän on ladattu aivan saatavasti rahaa ja ohjelmointi taitoja ja tulokset on aika vaatimattomia. Paras esimerkki tähän saakka on Andrew Sternin ja Michael Matiaksen Facade-niminen juttu. Mutta siinäkin on siis sekään jo täysin automaattisena. Että näissä siis näissä kalliissa mekanismeissa, joita tehtiin siis kauan ennen kotitietokoneiden aikakautta, esimerkiksi Miehemmin Tailspin 70-luvulta, niin se on lähinnä kuuluisa siitä, että se tuottaa sellaisia järjettömiä tuloksia, jotka inhimillinen tekijä ei voisi keksiä. Ne viettää jonkin aikaa, esimerkiksi se, että jossakin teoksessa on painovoima, mutta se painovoima hukkuu, koska joku unohti siis, hukkuu veteen se painovoimisen. Unohti kertoa, että tässä mikki-maailmassa kannattaa olla jonkin tyyppisiä sääntöjä. Että siis Daniel Harsteli tämän paremmin, mutta se, että tehdään miljoonaa dollarin 10 vuoden aikana, niin tulos on pikkasen säällittävä. Tai ehkä tuhlailla. Siis toinen juttu on sitten siis edelleen tässä triviaalikontekstit pyörii näitä mediapanikkeja ja huolia esimerkiksi siitä, että siis aivot mukautuu tähän verkon tuottamaan lyhytjännitteeseen ja pinnalliseen selailuun, missä verrataan siihen, tuntien työhön, jota suurin osa digitaalisesta ja jälkeisestä kirjallisuudesta tai peleistä edellyttää, niin huoli on aika turha. Tietysti voidaan ajatella, että tähän päästään addiktio vapaalle jalalle, että siis addiktio todella on lyhytään. Se toistaa samaa tilannetta. Samaten siis tämä kilpailutilanne, noin kuin paperin ja digitaalisuuden välillä, voi sitten ehkä pikemmin tällaiseen duopolimaiseen juttuun, vaikka tilanteeseen, jossa siis jotkut fiksummat kustantajat alkaa miettiä, että voisiko tässä tablettitaloudessa ansaita jotakin ja voisiko jotenkin lisätä tähän tylsään kirjaan, vaikka toisen lopun tai jotain muuta, pyörää keksitään uudestaan tällä saralla. Toinen asia on sitten se, että tähän liittyy vielä yksi tämmöinen nuorisolla tervertoiva tekijä, tai aletaan miettiä sitä, että jos lapset pelaa pelejä ja muuta, niin niiden odotukset kirjallisuudesta vinoutuu, tai sitten pitäisikö meidän opettaa näille ihmisille mediakasvatuksen tietyt ohjelmointitaitoja ja niin poispäin. Ja sitten tähän siis ei kiinnostavaan kuulu vielä kaiken maailman lopun ennusteet tai paluu takaisin johonkin tilanteeseen, jota ei koskaan ollutkaan. Että siis oikeasti kiinnostavat asiat, niitä on ehkä 4, se liittyy kirjallisuuden historiaan, kirjallisuuden teoriaan, siis toisaalta poetiikkaan, siihen miten tekstit toimii, hermeneutiikkaan, eli siihen, miten niitä voidaan lukea ja tulkita, tähän ikään kuin laajempaan kulttuuriseen
kontekstiin, ehkä se on taitettu kauniisti. Ja jos ajatellaan kirjallisuuden historian kannalta, tämä digitaalisen kirjallisuuden hyvin monimuotoinen, huonosti kartoitettu eri kielialueilla erilainen historia, niin niistä on ainakin neljänlaisia vaikutuksia. Et osittain se nostaa esiin tällaisen kirjallisuuden pitkään kestoon liittyviä varjotraditioita, proseduraalisuutta, eli siis menetelmällistä kirjallisuutta, ergonisuutta, joka yksinkertaisimmillaan on vain sitä, että siis teksti voidaan lukea tai esittää merkkeensä useammassa kuin yhdessä järjestyksessä, tai mikä tahansa tila voidaan helposti rakentaa miettään ja millä tavalla haasteellista. Yksinkertaisia esimerkkejä, joku siis barokkirunoisessa voidaan lukea joku tietty sana mesostisesti tai akonistisesti rivin lopusta keskeltä tai alusta ja niin poispäin. Tämä ei tarvitse olla hankala, mutta se on yksi traditio, millä on pitkä ja katkeileva historia eri maissa erilainen toki. Se on tavallaan kombinatorisella pitkä historia. No siis, jos puhutaan proseduraalisuudesta, niin Uipoa jäljitti nämä edeltävät plagioneensa noin vuoteen 500 ennen ajanlaskunta alkua, että siinäkin on pitkä historiansa. Ergonisuuden voi aloittaa egyptiläisistä seinäpaneeleista Luxorissa tai I Chingistä, että siinäkin on oma historiansa. Kuten sanottu, että siis tämä suljettua tilaan kaivattuna, tämä muuttumattomia merkkejä muuttumattomaan tilaan kaivattuna, joka on tietty rajoitus, mikä voidaan ohjelmoitua puolesta. Yleensä siis tätä keskustelua häiritsee se, että ihmisten kirjallisuuden tuntemus on aivan, sanotaanko, huono. Niin siis jokainen löytää niin oman avantgarden suosikkinsa, että jumma, tämä on ihan kuin sitä surrealismia silloin lisättynä, että onko surrealismi 2.0 tai Dada 2.0 tai Letterismi 2.0. Eli totta kai siis tällä voidaan jatkaa kaikkea. Tällä voidaan jatkaa 1900-luvun Bermudan kolmiota, modernismia, postmodernismia, avantgardea, määritelläänpä se miten hyvänsä. Ja sillä voidaan pyrkiä myös niihin poliittisiin päämääriin, mitkä osa näistä liikehimmeistä asettiin itselleen. Et esimerkiksi jos näiden 1900-luvun avantgarden liikkeiden historia kertoo, niin pitäisi ottaa huomioon tämä toinen tuleminen tai zombifikaatio, mikä on tapahtunut sitten digitaalisen kirjallisuuden puolella. Ja yhtä hyvinhän tämä voi vaikuttaa myös siihen tällaiseen tavalliseen genrekirjallisuuteen tarjolla lisää keinoja. Ja on myös mahdollista, että ensisijassa digitaalisuus tai verkottuneiden tietokoneiden järjestelmä hyödyttää siis ihan klassisen venäläistä formalistien hallittavan mallin mukaan, että se nostaa ihan uuden lakka, ehkä siis ikään kuin unohtuneet tai katveeseen jääneiden kirjallisuuden lajeja. Voi olla, että tästä koko touhusta hyötyy journalismin lastenkirjallisuus ja pelit huomattavasti paljon enemmän kuin se, mitä me katsotaan tällä hetkellä joko viide- tai korkeakirjallisuudeksi. Ja sitten jos palataan takaisin digitaalisen kirjallisuuden historiaan, niin silloin historiansa siis jostakin ensimmäisestä generaattoreista 1950-luvun alusta tai siitä, että ohjelmoijat aikansa kuuluksi teki tällaisia ohjelmointikieltä käyttäviä runoja 1950-luvulla. Mitä pitemmälle meidän media-arkeologia kehittyy, sen aikaisemmaksi nämä alkupisteet. Meidän ensimmäiset teoriat on Saksasta, Stuttgartin koulutuolta, Max Wenzeltä, ja kyberneettiset teoriat runoista 1956-luvun taitteesta ja niin poispäin. Ja siis lajeja on, kuinka monenlaisia on, hypertekstifiktiota on, madeja on, interaktiivista fiktiota, tekstiseikkailupelejä, monenlaista runoutta, siis on kineettistä runoutta, mikä toisaalta siis jatkaa elokuvat ja videotaiteen puolella, tai mainosmaailmassa käytettyä ehkä kuin liikkuvaa merkkejä ja niin poispäin. Mielenkiintoista on myös se, että tämäkään globaali historia ei millään tavalla yhtenäinen. Eli pari vuotta sitten osallistui sellaiseen projektiin, missä kartoitettiin digitaalisen kirjallisuuden julkaisemisen ja tuottamisen historioita noin siis Euroopan laajuisesti. Käytiin läpi noin 30 eri maata. Niin tulokset olivat aika huimaavan erilaisia siinä, että mitkä lajityypit oli suosittuja kuinka pitkän aikaa, missä pystyttiin kaupallistamaan mitäkin, miten tämä historia on tallentunut ja niin poispäin. Voi ajatella, että siis ja selkeästi erilaiset ideat on ollut vallalla USA:ssa, Ranskassa, Saksassa, varsinkin portugalinkielisessä Etelä-Amerikassa, eli Brasiliassa, Venäjällä ja Pohjoismaassa. Lähtökohdat on erilaisia, retoriikat on erilaisia, tätä teknologiaa on näyttänyt olevan erilaisia liittymäkohtia kirjallisuuteen.
Amerikassa tällä kulttuurialueella. Ja vasta ehkä 2000-luvun puolivälin jälkeen on ollut kansainvälisiä kokouksia, joissa näitä eri traditioita on yritetty saada kommunikoimaan keskenään. Ja sitten iso kysymys, mikä minua varsinaisesti kiinnostaa, liittyy poetiikkaan. Eli siihen, että jos me otetaan tämä mediapotentiaali käyttöön, niin miten kirjallisuuden teoria voidaan kirjoittaa uudestaan. Että sieltä se kiinnostaa, kun lukee sen 500-sivuisen kirjan nimeltä Cybertext Poetics, tai sen enempää tässä jaksaa mainostaa, mutta sieltä otan muutamia esimerkkejä siitä, millaisia oletuksia voidaan miettiä uudestaan. Eli se, että periaatteessa digitaalisessa mediassa voidaan mille tahansa merkille antaa ajallinen kesto. Mikä ei tarvitse olla pysyvää. Niin kiinnostavaa ei ole se, että kaikki olisi tämän seurauksena muuttuvaa, vaan se, että siis sen tyyppinen poetiikka, jossa ajatellaan, että osa on pysyvää, osa on muuttuvaa ja osa on katoavaa. Siis sen päättäminen, miksi ja miten tuo kirja löytää uudenlaisen suhtautumisen siihen, mitä ikinä hän haluaa kirjallisuudella tehdä. Jos me ajatellaan, että identiteetti tai ihmistajunta toimii ajallisesti, me ajatellaan modernistien rakasta muistia, jos ajatellaan muistisairauksia ja niiden hallintamista, niin on huvittavaa, että me kerrallisen käänteen seurauksena puhutaan siitä, että me ollaan kaikki jotakin käveleviä narratiiveja, lahoavia bionarratiiveja, niin sitten samanaikaisesti hylitään sellaista mediaa, joka on ajallisesti verrattomasti paljon joustavampi kuin tämmöinen pysyvien merkkien ympärille rakennettu painettu kirjallisuus. Sitten voidaan ajatella yksinkertaisemmalla tasolla esimerkiksi asiaa, että miten toisto toimii kerronnassa. Siis Stuart Waldropilla, joka on yksi amerikkalaisen hypertekstifiktion pioneereja, Reagan Library-niminen teos, jossa siis näyttää ensin täysin puolin tavalliselta hypertekstiltä. Se on vain sellainen juju, että vasta neljännellä kerralla, kun on käynyt lukemassa saman osuuden, se on saavuttanut täydellisen laajuutensa. Eli siis tällainen toistorakenne, jossa siis riippuen siitä, että miten lukija siinä tekstissä liikkuu, että se kestää todella kauan, että se avautuu. Ja tietenkin siis ne ei mitenkään se ole niin yksinkertaisia, että saamme niin oikean ja täyden kuvan, kun me olemme käyneet kaiken neljä kertaa läpi. Mutta sitten tämä muuttaa lukemisprosessia. Tämä tarkoittaa sitä, että lukijan on suunniteltava jonkin tyyppinen strategia. Voisi tietysti heittää tämmöisen provokaatioon, että runous sopii lyhytjännitteisille ihmisille. Painetaan niin nappia ja generaattori tuottaa Googlasta jotakin, mutta siis tämähän edellyttää sitä, että ihminen joutuu ajattelemaan systemaattisesti, että jos tarkoituksena on lukea kaikki, niin ei riitä pelkästään se, että tulkitsee jotakin, vaan täytyy ymmärtää, miten tämä systeemi toimii, jos sen haluaa lukea kokonaan. Se oletukset siitä, että mitä ylipäänsä, että onko tarkoituksena ottaa vain joku näyte, onko tarkoitus viihdyttää itseään, onko tarkoitus ilmaista itseään, onko tarkoitus käydä koko teos läpi, mitä tarkoittaa se, että voiko kaikkea lukea läpi. Jos meillä on metamorfisia teoksia, joilla ei ole mitään varsinaista tavoitetilaa, jota siis jokainen häiriö voi muuttaa tai jokainen valinta voi muuttaa. Siis tyypillisesti se, että jotta generaattoreista tulisi yksinkertaista kuvaa, niin se yksi generaattori, klassikko, tällainen Book Unbound vuonna 1995, toimii valitettavasti edelleen vain vanhoissa Mac-järjestelmissä, mutta siinä on ikään kuin se idea, että siis lukija saa ensin nähtäväkseen noin ehkä tuollaisen niin näytöllisen tekstiä. Ja lukija voi valita siitä sellaisen osuuden, mikä häntä miellyttää. Niin, ja se osuus silloin palautuu ikään kuin tähän tekstisammioon, josta generoidaan uusia runoja. Ja toisaalta, että jos lukijaa kiinnostaa esimerkiksi, sanotaanko kielinen runous, että se on kielinen, tekstin osittainen kirjoittaja ja ohjelmoija on kiinnostunut, ja siis valitsemalla tietyn tyyppisiä metaforia, tietynlaisia omasta mielestään kauniita tekstimotteita, niin mitä voi myös tallentaa ikään kuin omaksi persoonalliseksi kokoelmaksi, niin tämän järjestelmän toimintaperiaate muuttuu, koska valintoja aletaan tehdä siitä materiaalista, mikä on lukijalle rakasta, ja niitä valintoja riittää. Ja tässä mielessä se, että jos jokainen meistä käyttää sitä kuukauden, niin se näyttäisi meistä jokaisesta ihan eri teoksia. Mutta tämä edellyttää siis toisen tyyppistä ajattelua, edellistä siis osallistuvaa havainnointia. Toinen tyypillinen juttu on tietysti se, että miten tekstit liittyy toisensa, kun puhutaan intertekstuaalisesti tai
arkkitekstuaalisesti tai, tai sanotaan mielessä hypertekstuaalisesti, että tekstit mallintaa toisiaan, lainaa toisiaan. Me ollaan myös joku epätarkka lajisysteemi, joka, joka muka kertoo meidän, mitä pitäisi tehdä. Niin kuin, normaalisti paperikirjoillahan siis tämä intertekstuaalisuus on jossain mielessä on tulkittava ja pysyvä suhde kahden materiaalisesti erillään olevan teoksen skriptoimisen tason välillä, jos noin hypertekstiteorian kautta. Eli, mutta siinä vaiheessa, kun me voidaan tehdä muutakin kuin tulkita tai miten pitää tehdä jotakin muuta kuin tulkita, niin, niin tota, silloin jo, tämä muuttaa sitä hänen kahden tekstin välistä suhdetta. Myöskään näiden nämä tekstit voi kommunikoida muutakin kuin sillä pintatasolla, että me havaitaan yhden tekstin pinnalla jälkiä toisesta. Ja se, että miten joku interteksti, miten toinen teksti on läsnä toisessa tekstissä, voi muuttaa, se voi laajentua, kadota se, tota, sen lainauksen kohde voi muuttua. Ja niin kuin mä sanoin, että nämä ei ole mitään sellaisia asioita, jotka on kuvitteellisia. Kaikki, mitä mä sanon tässä nyt, on toteutettu suuressa määrässä digitaalisia teoksia. Nämä ei ole siis, nämä ei ole spekulatiivisia, nämä ei ole kuvitteellisia. Nämä ei ole jonkun Janet Murray-nimisen idiootin kuvitelmia jostakin Star Trekin holodeckista, jolla tehdään jotakin, mitä kukaan ei ole koskaan tehnyt. Mutta se on hyvä tietysti olla rahoituksen valmistamisessa, että se Star Trek-utopia tuo Amerikan dollareita. Mutta se, että siis kiinnostavampaa on tämän tyyppiset suhteet. Jos me halutaan kirjoittaa intertekstuaalisuuden teoria uudestaan, jos me halutaan kirjoittaa kerronnan teoria uudestaan, niin meidän taisi ottaa huomioon tänä paikka. Sitten ollaan spesifisti sitä mieltä, että kaikki on täysin niin epäkiinnostavaa roskaa tyytänyt tähän paperiseen maailmaan. Ja sama koskee tietysti sitä, miten me ajatellaan teoskokonaisuutta, että miten me hahmotetaan aikaa, toimintaa, kausaalisuutta, tilaa, rakennetta ja funktionaalisuutta. Että siis teksti voi muuttua kausaalisesti sekä sisäisesti että ulkoisesti. Sen ei tarvitse koskaan paljastaa sitä, että mihin kaikkeen se reagoi. Ja mitä enemmän meillä on siis klassinen loop ikään kuin siis lukijan ja tekstin välillä, lukijat voi vaikuttaa toisiinsa. Tekstit ei ole enää virallisia, nekin voi siis periaatteessa siihen, miten yhtä teosta luetaan, voi vaikuttaa siihen, että yhtä toista teosta on mahdollista lukea. Et näitä esimerkkejä voi olla siis kasata toistensa päälle vaikka kuinka pitkälle. Siis vaan osoittamaan sitä, että tämä nykyinen poetiikka, nykyinen kirjallisuuden teoria on vakavasti rajoitteena. Ja se, että osittain näiden asioiden havainnollistaminen tai ymmärtämisen kannalta on, olisi hyvä tarkastella, että ei ole sanottua erkodiskirjallisuutta kahdesta suunnasta, toisella siis perinteisen kirjallisuuden suunnalta, osittain pelien suunnalta sen takia, että siis sanottu vuorovaikutteisuus on peleissä niin leimallinen, itsestäänselvä ja pitkälle kehittynyt tekijä, että jos me katsotaan vain tällaista, otetaanko hypertekstipiktoja tai tekstiseikkailupeliä, niin se näyttää vain siltä, että johonkin romaanin on rakennettu vähän monimutkaisempi ja vaatimus käyttää sitä. Ja tietysti kun puhuu erkollisesta kirjallisuudesta, niin siis, paperille painettuna löytyy erkolliskirjallisuutta jopa suomeksi käännettynä ja myös suomeksi toteutettuna. Kysymys ei ole tässä tapauksessa pelkästään siis siitä, että on se kuin digitaalisuuden tuoma uusi asia, vaan se, että digitaalisuus käyttää sitä toisella paljon robustimmalla ja kompleksisemmalla tavalla. Ja sitten se samahan koskee hermeneutiikkaa tätä tulkintaa sillä, että jos nämä tekstit asettaa käyttämisensä ehtoja tavalla, että on mahdotonta peliä, pelata peliä tai käyttää jotakin tiettyä monimutkaista monikäyttäjän tekstiympäristöä tajuamatta niitä perussääntöjä. Sitten voidaan siis kysyä sitä, mitä jotkut pelitutkijat joutuu kysymään, että mikä on se legitimiteetti, että kuinka hyvin täytyy osata pelata jotain peliä, kuinka vastoin sen sääntöjä tai kuinka lähelle voi päästä sitä tilannetta, jossa suhtautuu subversiivisesti näiden tekstimekaniikan tai pelimekaniikan sääntöjä. Mikä tarkoittaa, mikä tekee ihmisestä tässä mielessä pätevän tai neuvottelevan pelaajan tai erilaisen lukijan, sekin on kerkuttu haussa. Ja kuten sanottu, siis yksi ihan selkeä tekijä on se, että nämä digitaalisen kirjallisuuden lajityypit, niiden määrä kasvaa jatkuvasti. Meillä on siis on näitä, niin sanottuja
locative narratives tai locative works of literature, joka siis käyttää GPS-systeemiä tai tekstiinstallaatioita, on niin sanottuja kehitysympäristöjä, mitkä on perinteisiä. Kallikotiloja, joissa siis biologit ja fyysikot mallintaa. Jos Brownin yliopistossa tämä kirjailijakuuluisuus Robert Coover neuvotteli kirjailijoiden käyttöön kehittyvät. Suomessa nyt käytetään astrofyysikot. Ja se, yksi selkeä suunta on myös se, että ei voida puhua enää mistä pelkästään digitaalisesta runoudesta, voidaan yhteyden siis puhua biorunoudesta tai nanorunoudesta. Jos haluaa tietää, mitä se tarkoittaa, niin kannattaa etsiä Eduardo Cacin töitä käsiinsä. Mutta jos lopuksi siirtyy tähän laajempaan kulttuuriseen kuvioon, niin yksi hyvin iso asia on se, että tätä niin sanottua kerronnallista käännettä voisi vastustaa simulatiivisella tai pelillisellä käänteellä. Siis ne käänteethän on vitsejä, siis on lähinnä teorian markkinointia. Mutta se, että jos ajatellaan, että meille joka uutislähetyksessä esitetään varsinkin tässä maassa vaihtoehtoittomia tarinoita, että näin tämä meni ja näin tämä oli pakko mennä, niin siis simulaatiohan perustuu dynaamisten osien ajalliseen dynamiikkaan. Ja ainoa populaarimedia, joka opettaa tätä ajattelutapaa, on itse asiassa tietokonepelit. Eli siis jos hahmottaa uutisvirtaa, todellisuutta, ihmismielen toimintaa, maailmanpoliittisia tapahtumia mieluummin simulaatio kuin kerronnan kautta tai rinnakkaisesti simulaation ja kerronnan kautta, niin näkee, mitä kaikkea on kuultu. Sitten on siis isoja kysymyksiä, on tietysti sitten uskontavuuden kannalta tämä tablettitalouden ansaintalogiikka, että suuri osa tästä, mitä olen puhunut digitaalisesta kirjallisuudesta, niin se on täysin kahveessa, siis sen takia, että se on käytännössä maksutonta, että osa tästä on kadonnut kaiken maailman levykkeiden myötä jonnekin arkistoihin, joita kukaan ei pääse penkomaan. Osa on sitten paikallisia, mitä on lupa päästä leikkimään näihin game-ympäristöihin tai mennä katsomaan yksittäisiä holografisia teoksia, ja osa on sitten vapaasti ladattavissa. Ja tämä perinne on aika pitkälle vielä hämärän peitossa, ja siinä mielessä se on vähän sääli, että jos tämän tablettitalouden mukana tulee sieltä, että keksiä pyörää uudestaan, niin menetetään aika monta vuosikymmentä. Sitten siis todella iso kysymys liittyy tekijänoikeuksiin, siis Euroopan unionin tekijänoikeuslainsäädäntö, vaikka se poikkeakin osittaa amerikkalaisesta lainsäädännöstä, niin siis se on lähinnä sitä tavallaan huolissa tätä nykyä pitkään jo piratismista, eikä niin sanotusta teoskynnyksestä. Siis digitaalisuuden mukana tulee äärimmäisen helppo ja nopea tapa manipuloida tai muokata teoksista, siis versioida sitä käyttäytymään eri tavalla, toiminnallisesti, muodollisesti, sisällöllisesti, lajityypillisesti. Ja tekijänoikeuslainsäädännössä on tämä mielenkiintoinen kysymys, joka koskee teoskynnystä, että tiettyjen muutosten jälkeen tai muutoksella on itsenäinen tekijänoikeus, sen tekijällä on tekijän oikeus tähän muutettuun tuotteeseen. Kukaan ei tosiaan halunnut määritellä sitä rajaa, minkä se on taloudellisesti tärkeän teoksen yhteydessä. Et ehkä se aika tulee. Sitten 2000-luvun alussa Blairin hallitus haastatteli näitä brittiruloilijoita siitä, että ja siis runoilijat jatkuvasti varastaa toisiltaan ja muokkaa toistensa tekstejä, mutta sillä ei ole mitään taloudellista vaikutusta, kun se toimii tässä ikään kuin ilmaisessa lahjataloudessa. Mutta jos me aletaan soveltaa tätä johonkin menestystuotteeseen, niin oikeastaan se ainoa seuraus on siitä, että kenenkään ei kannata toistaiseksi tehdä sitä, koska vastassa on sitten iso mediakonglomeraatti, joka tapauksessa säätelee oikeuden ratkaisun, oli siis ultimate teoreettisesti mitä mieltä hyvänsä. Ja sitten paitsi siis juristit, jotka ei ymmärrä tästä yhtään mitään, niin siis ne ei pysty edes laatimaan sellaista lainsäädäntöä, jolla tämä avoin haava tässä tekijänoikeuden lainsäädännössä olisi umpeen. Ja sitten poliittisesti ihan tietysti, tämä liittyy vähän siihen, mitä Leevi sanoi, yksi seuraus tästä teknologiasta on jonkinlainen desentralisaatio, siis anonyymikirjallisuus, siis seuraavat sensuurivaatimukset, eli on hyvä nyt siis niin sosiaalisen median sisällä on näitä pieniä yhteisöjä, jotka sijoittuvat julkisen ja yksityisen levityksen väliin. Et nämä ei ole siis mitään tällaista viktoriaalista pornoa, jota tietty ryhmä katsoo tai lukee, eikä myöskään julkisesta olemassa olevaa, vaan se on tietyn yhteisön keskenään tuottamaan, jakamaan, luomaan kirjallisuutta. Ja se saattaa radikaalisti rikkoa vallitsevan lainsäädännön tai hyvän maan rajoja. Tästäkin
puuttuu, puuttuu oikeustapauksia, mutta siis todennäköisesti teksti ei pysty enää ärsyttämään ketään siinä määrin, kun joku tyyppiset yksinkertaiset pelit, kun esimerkiksi tämä kuuluisa JFK Reloaded, jossa sitten ihmisen tehtävänä on yrittää ampua, kuten Oswaldia osua. Nyt mä varmaan saan, että puoli tuntia kulua. Ainakin mulle hyvin paljon sellaista, mitä se olisi ihan uutta tietoa. Varmaan vaikka tätä digitaalista kirjallisuutta myös radikaalimmassa mielessä on ollut aika kauan. Ja se on kuitenkin ehkä alue, josta monet myöskään kirjallisuuden harrastajat ei kirjallisuuden tiedä. No, me ei tiedä sinne, mutta ei kiinnosta tietää. Siis minusta oman osani tästä yhdyskuntapalvelusta. Jos Parnasso ei riitä, siis yksi Parnasso erikoisemmin 1999, että siltä on edelleen, että Suomessa ehkä 5 henkilöä, jotka on koskaan vakavasti kiinnostuneet tästä asiasta, meillä on nyt 2 tässä. Et siis toinen runoilija on Marko Niemi, joka joutaa tässä Electronic Literature Collectionista, joka on sitten tällaisen amerikkalaisen ja eurooppalaisen kirjailijatutkijayhdistyksen tai järjestön tai yritys kanonisoida edes joitakin digitaalisen kielisuuden näytteitä. Näyttäjien tyyppinen diversiteetti tehdä tietynlaista kanonisointia. Se on Marko Niemeltä stud poetry, joka siis perustuu stud poetryn sääntöihin. Eli se runous kääntyy luettavaksi, jos osaa pelata tätä yksinkertaisen pokerin sääntöä. Ja Markolla esimerkiksi, mikä käsittääkseni on ohjelmoituna kaikki Wipoan pakotteet Polonissa. Omassa käytössä ja toivottavasti sitten lainakäytössä. Sitten tutkijoita on muun lisäksi tasan 1, Jyväskylän yliopiston digitaalisen kulttuuriperinnössä Tarmi Koskimaa, jonka kanssa toimitin just sen vuoden 1999 Parnassa, ja sen jälkeen aika monta niitä samasta saavutekstiviä vuoksi, joka on se saavutekstin database, joka just pyrkii esimerkiksi kartoittamaan tätä historiaa eri alueella tai julkaisemaan eri teoreettisista teemoista tai ilmiöistä. Sekin on ollut voimassa vuodesta 2001. Sitten on Nocturna-niminen sivusto, joka on sitten päivittäin sivua. Siis periaatteessa siis tietoa on, mutta kiinnostusta ei ole, koska tämä on niin outo asia. Oikeastaan kiitos paljon molemmille. Hyppäisin kiinni just tähän kysymykseen sit siitä, että no miksi ei? Et minkä takia tämä ei tunnu nappaavan? Ei tutkijapuolella eikä sitten yleisön puolella, että se, että tämä ilmiö on outo ja nämä tekstit on erilaisia, niin onko siinä kuitenkin sitten, onko siinä jotain muuta kuin vain se, että ne on uudenlaisia, sellaisia, joita on kohdattu aikaisemmin, vai onko niissä jotain sellaista, joka on niin kuin lähtökohtaisesti teidän mielestä lukijalle vaikeampaa kuin, niin kuin painettu perusteksti? Mä melkein sanon se, että ne on riittävän vaikeita. Mä niin kun onkaan Markuun kyllä vahvasti noilta osin, missä sä osoitit, että niin kun hyvin suuri osa siitä, mistä niin kun ideoista, joita niin kun meillä on viime vuosina digitaalisuuden tuotteena, niin kirjallisuuden historiassa vanhoja, että se ei tee niistä niin kuin epäkiinnostavia, mutta että tavallaan mä sanoisin, että se oikeasti se, että mitä uutta tämä niin kuin digitaalinen oikeasti on tuomassa, niin se on niin kuin tavallaan näyttämättä ja tavallaan hyvä niin, koska ei se
aikaisemmin tietenkään mitään ihmettä tuokkaan. No minusta enemmän niin, että tuo kirjo on ensinnäkin hyvin laaja. Ja et siinä mielessä, että osa tuo, mutta on lähes kaikki siis jollakin tavalla ankkuroitu tähän kirjallisuuden perinteeseen. Tietysti se suurin osa ankkuroituu jonkinasteisen kokeellisen kirjallisuuden perinteeseen, mikä esimerkiksi tässä maassa on mahdollista tunnettua. Sitten on se, että osa näistä vaatii aika paljon vaivaa. Osa näistä on korvautunut siis sillä, että monet ihmisissä, monen pelaajan verkkopelit on vertaan, että testoa sinne maneille, testiseikkailupelien mekaniikka näkyy audiovisuaalisissa ja graafisissa seikkailupeleissä. Ja sitten tietysti osa on oikeasti vaikeasti saatavilla. Mutta ehkä meidän pitäisi kysyä teiltä, että miksi. Siis me ei nyt vielä ennestään kirjallisuuden teorialaatioita, ei se kiinnosta, koska jos löytyy jostakin aarreaineita, joka kyseenalaistaa kaikki ne väitteet, joita kirjallisuudesta haluaa esittää, niin sellainen on olemassa. Ja sitten voisin väittää, että tämä johtuu siitä, että on paljon kiinnostavampaa yrittää liimailla yksittäisiä tekstejä joihinkin oletettuihin kulttuurisiin konteksteihin. Että se on paljon kivempaa, sitten voidaan saada kirjallisuudesta paljon relevanttimalta. Se edustaa liberaalikapitalistista vaihetta tai tässä on kivoja ekokriittisiä sävyjä ja niin poispäin. Se on tällaista lepposaa, eikä mitenkään vaativaa tulkinnallista asioita. Onko mahdollista, että ihmisillä on niin luutunut käsitys siitä, minkälainen tuotekirja on, että ne kokee tämän, mistä nyt puhutaan digitaalisena kirjallisuutena, että se on niin kuin kokonaan eri tuote. Et kirja on sellainen, jota luetaan alusta loppuun, tiedetään mikä sen sisältö on. Ja sitten tämä digitaalinen kirjallisuus onkin enemmän niin kuin peli, tai se vaatii niin kuin osallistumista tai kirjailijat ryhtymistä tai niin kuin sanoit, vaivan näkemistä. Et ne katsotaan, että tavallaan koko se tapa, millä niihin halutaan niin kuin tarttua, on erilainen, että sä luet kirjaa sohvan nurkassa tai nukahtaaksesi tai uppoutuaksesi johonkin maailmaan, mutta sitten sä luet digitaalista runoa tai teosta luodaksesi jotakin uutta tai kokeaksesi jotakin uutta, että se koko kokemuksellisuus on niin erilaista, että ne on ihan erilaisia tuotteita. Toinen sitten se, että sanot siis, että helppoinen ja vaikeuden skaala on jotenkin sama sekä paperisella että digitaalisella. Ja tietysti se, että perinteinen kannattaisuus lukeehan omasta mielestään haluaa nähdä kovastikin voimaa. Eli siis yksi asia, mihin aika nopeasti törmännyt lukijapuolella nimenomaan siinä, että miksi suunnitella kompleksisia aikarakenteita, koska niiden hahmottamiseen menee niin helvetisti aikaa. Jos ihmiset haluaa toistaa jotakin, niin se ei todellakaan ole mikään romaani, jota luen 100 kertaa, sitten viisikkoja, mutta se on pikemminkin peli, jota pelataan 10 tai 100 kertoja, jossa nimenomaan olennaista on vuorovaikutus, joka on joka kerta joko fyysisesti tai muuten uudenlaista. Ja siihen siis, vaikka tietysti yksissä tietokonepeleissä on hienot grafiikat ja tarinantyykkiä ja kivoja sisältöjä, niin siitä olennaista on tämä pelimekaniikka, että tennistä, shakkia, jalkapalloa ihminen pelaa, jos harrastaa, niin pelaa tuhansia pelejä. Mutta samaan kirjaan ei palata. Siis ajatus siitä, että itse asiassa kertalukeminen riittää, jos joku vaikeuttaa sen kertalukemisen ajatusta, niin tämä on liikaa. Toinen, jos 90-luvulla kun tapasin näitä hypertekstisuuduksia, niin kuin Michael Joyce ja Stuart Motrop ja Sam Jacksonia, niin silloin jossain lievästi päihtyneessä tilassa siis mietittiin tällaisia aikatila-asioita. Että siis suurin osa näistä tilistä on kuitenkin kasvaneet siis siihen ajatukseen, että kirjallisuus koostuu muuttumattomista merkeistä. Ja vaikka teoreettisesti voi osoittaa, ja kritisoin just näitä hypertekstipitteen tekijät siitä, että miksi nämä kaikki kuin neutronipommin jäljiltä nähdään jokainen näistä järjestelmän osista, miksi tässä ei ole mitään ajallista dynamiikkaa. Niin, sitten sukeutui mielenkiintoinen keskustelu, niin kävi vaikeaksi siis hahmottaa sellaisia ajallisia rakenteita, joilla voitaisiin ymmärtää. Tässä kysymys ei ole mistään elokuvamallisesta ajallisesta hahmottamisesta tai kertomuksellisesta, vaan tietyn muutoksen ymmärtämisestä tekstisysteemin sisällä. Mä haluan jatkaa tästä. Myös puuttua yhteen pointsiin, joka tässä on, jonka luokkimiseen itse syyllistyy teillä. No,
Vaikka jatkoin, siis se on tämä niin kuin fiktio siitä, että on olemassa staattisia tekstejä. Että niin kuin, eihän... Ei se on fiktio. No, kun mä puhun pelkästään materiaalista merkistä, niin se tulkinnan voi muuttua. Niin, mä en mä puhu siinä ollenkaan. Siis tämä on tulkinnan lisäksi jonkun toisen. Tämä on itse asiassa hyvä, kun tuli sanoneet, koska se on just se kuilu, mikä on siis ikään kuin automaattisesti, kun tätä asiaa selittää. Et jos puhuu siis siitä, että joku on dynaminen, niin puhun siitä, että joku merkin sisältö vaihtuu. Eli kirjaimellaksi se merkin sisältö vaihtuu, vaikka se sana katoaa tai korvautuu toisin. Puhun tämän tyyppisestä dynamiikasta, en siitä, että meidän tulkinnat muuttuvat. On totuttu siihen, että kirjoitus on rikasta sen takia, että voidaan palata klassikoihin ja lukea niitä aina uudestaan. Se on eri juttu, koska me ollaan eri ihmisiä, me ymmärretään, me tunnistetaan eri puolia tästä ja bla bla bla. Mä en olekaan siis toimi tätä vastaan, mä oon itsekin kirjailija. Mä en millään tavalla haluan vaurioittaa tätä mekanismia. Mua kiinnostaa se, että siis tämä tulkinnallinen rikkaus ei mitenkään katoa, jos siihen tulee rinnalle jotain muuta, mutta voi olla, että se on sitten itse asiassa kognitiivisesti ja affektiivisesti liikaa. Että jos me haluamme tätä, niin on itse asiassa paljon mieltä rentouttavampaa pelata. Että jotenkin siis tämä välialue, jossa siis vaaditaan tietynlaista toiminnallisuutta ja strategista ajattelua, kun se ei käy viihteeksi, niin se ei oikeastaan käy. Se häiritsee meidän tulkinnallisia prosesseja, me haluamme palautua niihin. Vaikka siis nimenomaan kysymys olisi just siitä, että näillä ilmaisukeinoilla voidaan tehdä montaa muutakin asiaa kuin sitä, että ihmisen pitää maallisesti yrittää vaikuttaa siihen. Siis asiahan voi, siis merkithän voivat myös vaihtua sillä tavalla, että ne tai toimia dynaamisesti ilman, että ihmisen pitää valita, mikä se dynamiikka on. Ihan yhtä mahdollista siis laatia tämän tyyppinen järjestelmä, mutta niin kuin sanoin, sen hahmottaminen vaatii liikaa vaivaa todennäköisesti. Tästä äskeisestä kysymyksestä kuitenkin aloitettu kiinnostava näkökulma, joka liittyy siihen, että vaikka tämmöisen kirjallisuuden tekijä kokisi olevansa niin tämmöisessä kirjallisuuden perinteen jatkumossa, niin se ei ole välttämättä itsestään selvää, että ne on nimenomaan ne kirjallisuustieteilijät, jotka sitten lähtee tätä tutkimaan, tai kirjallisuusharrastajat, jotka lähtee sitä lukemaan, koska voi olla, että tässä niin meidän kulttuurisessa tilassa, niin tämmöinen kirjallisuus, tämmöinen taide nimenomaan avautuu esimerkiksi pelimaailman kautta, jolloin voi yhtäkkiä olla, että ne, jotka innostuu tietynlaisesta digitaalisen kirjallisuuden muodosta, saattaa olla se ihmisiä, jotka eivät välttämättä olisi lukenut kirjallisuutta muuten. Eli siinä niin kuin, näitä on aika itsestään selvältä, että nimenomaan kirjallisuuden tutkija siis tämmöisen niin vanhanaikaisen siis, niin, staattisen kirjallisuuden tutkija, niin olisi nimenomaan se henkilö, joka pitäisi ottaa tämä omakseen, siis kulttuurisena puolella. Ymmärtää, että mä yritän lastata kenenkään harteille pakkoa tutustua tähän. Millään tavalla. Mä tutkin, se on kyllästynyt siihen, että asia ei mene mitenkään eteenpäin. Mä siis siirryin toisen tyyppisen maailman 10 vuodeksi, siis pelitutkimuksessa vuonna 2001, jolloin perustettiin tämmöinen Game Studies, mikä oltais arvioitu. Se oli itse asiassa helvetin mielenkiintoista aikaa, myös se, millaiset ihmiset pyörii suunnittelemassa pelejä ja tutkimassa pelejä ja niin poispäin. Mutta se oli osoitus tosiaan siitä, että hyvin nopeasti saadaan aikaan joku tällainen hyvin akateemisesti erikoistunut. Se on tutkimusala, joka yhdistää sosiaalitieteitä, humanistisia tieteitä ja koittaa myös luontotieteitä. Mutta se nimenomaan, että jos siis kirjallisuuden tutkija on vähäkään kiinnostunut, mutta sanotaan, vaikka nyt sanotaan, on kiinnostunut toisesta tai metafiktiosta, joka toisesta tosiaan niin säädettävän pienestä alasta, joka on tietenkin äärettömän rikas, ja voi käyttää koko ikänsä. Ei se edes riitä. Välillä ei sanoa niin käsimättömästi, että en jaksa tätä, vaikka sen hintoja syntyisi uudestaan. Mutta kuitenkin, siis se, että voisi ikään kuin rikastaa, siis voisi olla pieninä annoksina nauttia sitä, että jos on kyllästynyt kaikki niitä teorioita ja tuntee läpikotaisin, sitten voi löytää 3 vastaesimerkkiä, että juttu on itse asiassa vielä monimutkaisempi. Siis tämmöinen pieninä annoksina, se on joku siedätysvoima. Periaatteessa olen allerginen tälle. Meillä oli lisää kommentteja. Mun kommentti liittyy oikeastaan siihen, mitä tuossa sivustikin jo, että se tulkinnallisuus on itse asiassa tärkeä asia. Tavallaan se on myös, että meillä on paperinen kirja, ja me useampi ihminen lukee sen, niin ne lukee niin kuin eri tarina. Ja se tarina, että se tapahtuu niin lukijan päässä,
miten se toinen tapahtuu, siis ihan täysin virtuaalisella puolella. Asian toinen puoli on se, että niin kuin jokainen kirja on sen edustamansa tekstin yksi toteutus. Että eihän siis niin kuin tietysti näin, siinä niin kuin, mitään siis sellaista alkuperäistä tekstiä. Puhutaan siis ihan kahden eri tason pysyvyydestä. Niin kuin yritin tuossa sanoa aikaisemmin, että kirjallisuustutkimus on ollut niin pitkään sen ikään kuin oman pitkäkestoisen mediavalintaansa, taikka siis media-alustansa lumoissa, että se ei oikeastaan halunnut edes tajuta sitä, että kuinka erilaisia paperikirjat on. Siis me katsotaan, siis me luetaan Pale Fire tai Cortázarin ruutuhyppelyä tai P.S. Johnson ja Unfortunate, me nähdään jo se, tai katsotaan taiteilijakirja, me nähdään jo siis se, että tämä ei ole mitenkään yksi medium, vaan se on itse asiassa hyvin rikas ja itseään varjoiva. Mutta se, että jos puhutaan tuohon yleisökysymykseen vastaan sillä tavalla, että on asiakin siis sanotaan tarinan tai fiktiivisen maailman tai kertojan epäluotettavuuden tai tasojen vaihtelun ymmärtäminen tuo tietylle kehittyneelle lukijakunnalle nautintoa. Myös siis tietynlaiset hypoteesit. Proosa ei voi lukea muuta kuin hypoteesit. Siis reisoimalla sitä, siis rakentamalla jonkin tyyppinen reduktiivinen käsitys siitä, että missä ollaan, mitä mahdollisesti se on. Siis tämä tulkinta on erottamattomasti yhteydessä tällaista mielen toimintaa. Niin se, että tälle samalle mielen toiminnalle osa esimerkiksi kaikenlaista teoksista tai ajityypeistä, joita mainitsin, asettaa vaan ehkä vähän lisää kompleksisuutta tai vaikeustasoa. Jokainen voisi valita, että mikä on liikaa. Mutta jos puhutaan siitä, että mikä tässä systeemissä tietysti on ikävää, on se, että edes siis kirjailijoita ei koskaan juurikaan huvita katsoa lahjahevosen suun, että kaikista on kiva rakennella tekstejä tietokoneella, kun se on niin helppoa ja mahdollistaa monia asioita, mutta siis sen edes sen niin oman työvälineen ymmärtäminen. Mä kuvittelin, että neandertaalin ihminen ymmärsi jostain piikirveistä niin kuin enemmän kuin kirjailija ymmärtää omasta työvälineestä, ja musta se on jotenkin aika surkeaa. Tietysti jos kirjailija ei kiinnosta, niin miksi ei pitäisi lukijoita pitäisi kiinnostaa? Oliko jos haluaisi nyt, kun meillä on tässä tämmöinen yleisluento, niin aloittaa tutustumisen tähän digitaaliseen kirjallisuuteen, niin mistä, olisiko teillä jotain esimerkkejä siihen? Jos kaikkein yksinkertaisesti helpoin tapa on mennä Googleen, kirjoittaa se Electronic Literature Collection. Mutta on kaksi volyymiä. Se linkki vie sinut sivuille, josta sä voit joko siis valita, mitä haluat lukea, taikka sitten osa niistä on sellaiset, jotka edellyttää sitä, että sä lataat ne ja asennat ne koneelle. Ne kyllä asentuu ihan kivasti koneelle ja ne on katsottu moneen kertaan, ne ei ole siinä mitään haittaa. Niin sitten saa jonkun käsityksen siis siitä kirjosta. Ja sitten saa myös jonkun käsityksen siitä, että kuinka laaja tämä on, siis niihin selityksiin ei kannata uskoa. Siis yksi tämän puhittavampia metatekstuaalisia ulottuvuuksia on se, että oli voissa vuodessa niin uusi juttu, että monet ihmiset kirjoitti selityksiä siitä omasta teoksesta. Itse asiassa ne ohjeet on ihan päin persettä, että niin ei pidä paikassa. Nyt se luokitussysteemi on teoreettisesti kyseenalainen. Mutta jos nyt siitä valitsee, niin muistaakseni niissä molemmissa semmoinen 40-50 eri esimerkkiä. Niin siitä saa jonkun käsityksen siitä kirjosta. Mä en voi olla, että siinä näkee siis sen, että on monenlaista, että kaikesta ei tarvitse kiinnostua. Osa mun mielestä on
todella ikäviä ja tylsiä, joku toinen vetää se ikävä ja tylsän rajan toiseen kohtaan kuin minä. Mutta siitä nopeasti pääsee siis ikään kuin ilmatteeksi tutustumaan siihen. Ja aika monissa niissä on sellaisia piirteitä, joita ei tavata paperikirjallisuudessa. Ei suinkaan kaikki, sä näet kun molemmat puolet, sä näet sen, että mikä jatkuu, millaiset perinteet jatkuu tai pikkasen muuttaa muotoa näitä esimerkkeissä. Ja sitten ainakin joissakin niissä näkyy jotain sellaista, mitä olisi täysin mahdotonta tai erittäin työlästä toteuttaa paperilla. Ja silloin näkee samanaikaisesti traditioon, voi katsoa sitä kaikessa rauhassa, miten itse tähän suhtautuu. Koska sitten toinen isompi kysymys on just se, että kun näitä asioita esittelee, niin sitten tulee sellainen instant fiilis, että hei, tämähän on just sitä, mitä Bachtin sanoi silloin, kun Pirjotti Sertalaiset poltteli kirjoja. Joka ensimmäisenä projisoi jonkun oman suosikkiteoreetikkonsa tai teoriansa tähän, jotta pääsisi mahdollisimman vähällä. Mutta monet meistä on aloittaneet just tuolla tavalla, että tulet sitten jonkin ajan kuluttua järkiinsä, mutta sekin auttaa. Siis, Järkituleminen on myös se, että siis testaa sitä omaa teoriansa, jos siis samanaikaisesti nimenomaan ei halua sitä, että ikään kuin vääristää omat havaintonsa. Että jos ei haluaisi omaksua tätä nopeasti, että tämähän vaan kuvittaa tätä minun lempiteoriaani, ja sitten voidaan unohtaa koko asia. Vaan nimenomaan, että rakentaa ennennäköisen dialogin, sen tekstin ja omien uskomustensa kautta. Tässä on tällainen halpa ja päihteetön tapa laajentaa kirjallisuutta. Nythän me ollaan pidättäytynyt aika hyvin tässä keskustelussa tästä digitaalisesta kirjallisuudesta, mutta digitalisaatiohan, kun tässä molemmissa esityksissä, kun sitä tuli esiin, niin on vaikuttanut kirjallisuuden monilla muillakin tavoilla, ja tavalliset sanotaan romaanit niin tänä päivänä, niin ne ei olisi varmaan sellaisia kuin ne on, jos ei olisi tietokoneita ja koko tätä prosessointikoneistoa, joka sitten on digitaalinen. Mutta kuinka paljon digitalisaatio nyt sitten loppujen lopuksi on vaikuttanut siihen, minkälaista tekstiä sieltä tulee. Sanotaan esimerkiksi, jos olisi kuullut väitettävän, että kirjat on 100 sivua liian pitkiä, niin kyllä se tekstin tuottaminen on niin helppoa, mutta onko tässä mitään perää? Ensimmäinen kysymys on, joku mä en osaa tai halua. Joo, ensimmäinen osaa. Tai vastaa siihen, tai halua, en välttämättä ollenkaan osaa. Mutta joo, siis selkeästi, ja mä ainakin omassa osassa, iloisesti oletin, että Mark tulee käyttämään aivan eri digitalisaation käsitettä kuin minä. Ja hän puhui oikeastaan vaan niin kuin mun näkökulma oli niin kuin sen kirjallisuuden, jonka me olemme oppineet tuntemaan niin digitalisuuden. Ja mä uskon, että niin kuin sanoin, että siis niin kuin vaikutukset on ollut erittäin laajakantoisia ja monitahoisia ja tavallaan kaikki vaikutukset on tietyllä tavalla nähtävissä, mutta jotkut ottaa aikansa. Kyllä mä nyt sanoisin noin karkeasti, että digitalisaatio on syynä myöskin siihen, miksi niin monet kirjat nykyään on niin tylsiä. Ja että tietyllä tavalla sanoa, että niin kuin kirjallisuuden markkinaehtoistuminen, jonka näen ihan puhutaan siitä, mitä julkaistaan, mitä luetaan, mitä on kirjakaupoissa saatavilla, mitä kirjakaupat edes itse yrittää myydä, näen siinä paljon kielteisiä tendenssejä, joista suuri osa on tietyllä tavalla. Sitten on toinen puoli, että se on myös mahdollistunut, mikä ei ole minusta niin triviaalia. Että minä nyt vain Markkulta mainitsin sanan tarvepainotus, mutta siis, joka on yksi tuotannon digitalisoinnin seurauksia, niin se, että todellakin niin kuin kaikkien mahdollisuudet julkaista ovat radikaalisia. Siinä voidaan monenlaisia tulevaisuuksia tietenkin, ja tiedetään, mitä tulee tapahtumaan.
siis osittain mä sivusin tuota sen sanoin, mikä ei kiinnosta, on siis just se, että jos yleiskustantamainen kivijalka on ollut suunnilleen 100 vuotta, se, että on suurti osa myyntiä, on tietoja oppikirjoista, kaikki digitalisoituu, niin sitä taloudellinen perusta muuttuu. Sen seurauksena tapahtuu se, että yleiskustantamo käy taloudellisesti vaarittomasti, tai se karsii tämän dekoratiivisen kaunokirjallisuusosuuden mahdollisimman pieneksi, tuodaan pudotuspeliuttu, että ihmiset voi julkaista luokka-alemmasta, kirjallakaumasta, kustantamon torpparia, se täytyy miettiä liittoa toisten kanssa yhteen, vai miten se tekee. Me yritetään ratkaisemaan myös kirjailijoiden toimeentulon kysymyksiin uudestaan todennäköisesti. Mutta siis mä olen tutkija kollegiumissa, niin ehkä mä olisin omalta osaltani, niin koska aikaa on ehkä 2 minuuttia, niin käyttää siihen kristilliseen henkeen. Minunkin sanomalla sen, että se mikä siis selkeästi Suomesta puuttuu, se ei koske pelkästään digitaalista kirjallisuutta, se koskee kaikkea ja korkeatasoisesti vaikeaa kokeellista kirjallisuutta. Että siis se pysyy hengissä, sitä ymmärretään, jos kirjailijoiden ja tutkijoiden välillä on jonkin tyyppistä dialogia. Siis sen takia me tunnetaan ulkoa, että se on ryhmä kirjailijoita, ryhmä matemaatikkoja, joilla on aika vankka akatemia. Siellä sama koskee vielä KEL-ryhmää. Yhdysvalloissa suurin osa sekä näistä vankakoulun postmodernisteista että näistä digitaalisen kirjallisuuden pioneereista, niin on joko luovan kirjoittamisen tai kirjallisuuden tutkimuksen professori. Se Suomessa tällainen dialogi, joka pitäisi ikään hankalaa, mahdottomaksi koettua kirjallisuutta ja kirjallisuuskeskustelua yleensä sellaisia organisaatioita ei ole. Tässä yhdessä voi tietysti sellainen omahdollisesti mainostaa mahdollisen kirjallisuuden seuraa, joka on ehkä ensimmäinen yritys tosi pitkään aikaan tähän suuntaan, jossa siis eri pätevyys tai eri kirjallisiin alueisiin suuntautuneet kirjaa ja kirjallisuudet voi käydä jonkun tyyppistä ymmärrystä edistävää dialogia. Eli tämän hukkaaminen, jos sitä ei tällaista kulttuurista linkkiä kirjailijan ja tutkijan välillä ei ole, niin on itse asiassa aivan yhden tekevää, että me täällä puhutaan mistään vähänkään hankalammasta kirjallisuudesta. Joo, itse asiassa nyt alkaa olla niin, että aika on loppu, mutta jos on vielä minuutti tähän, niin merjataan viimeisen kysymyksen. Se on liian iso, mä menisin palata tähän tekijyyteen ja mekaanisuuteen. Me voidaan jatkaa ehkä toisella foorumilla tällä. No niin, jatketaan se sitten suosiolle ja toivotaan, että tällainen kirjailijoiden ja tutkijoiden vuoropuhelu syntyy tai ainakin olisi olemassa Suomessakin. Ja kiitos puhujille taas, kiitos kaikki puhujille. Ensi viikolla on sitten luento Suoraan kuuluu-ohjelmista, Saatan Tästön ja Arvokkeen.